Monipuolisen Tracemeter TM30 johdonhakulaitteiston avulla käyttäjän on helppo paikallistaa tele-, antenni- ja vahvavirtakaapelit sekä johdinparit, lattialämmityskaapelit ja niiden vikapaikat. Laite soveltuu käytettäväksi niin ulkona kuin sisätiloissa ja se on turvallinen käyttää myös jännitteisiä virtapiirejä testattaessa. Lähetin TMT30 kytketään tutkittavaan kohteeseen liitosjohdoillaan. Meter-tilassa lähetin mittaa kohteen tasa- ja vaihtojännitettä sekä taajuutta. DSLAM-testin avulla voidaan tutkia, onko testattavalle teleparille kytketty keskuspään DSL-modeemi. Trace-tilassa laite lähettää kohteeseen hakusignaalia, jonka avulla kohde voidaan paikantaa vastaanottimella. Lähetysvirran suuruus näkyy näytöllä. Vastaanottimen TMR30 nokkaosassa on sisäänrakennettuja antenneja, joiden vastaanottama signaali kuuluu kaiuttimesta ja signaalin voimakkuus näytetään LED-pylväällä. Nuolipainikkeilla valitaan tilanteeseen sopiva vastaanottoherkkyys. Trace-tiloja käytetään lähettimen signaalien etsimiseen. Monitortilat toimivat ilman lähetintä ja niillä tutkitaan kohteessa olevia signaaleja, kuten seuraavissa esimerkkeissä on näytetty. Monitortiloissa käytetään nokan kärjessä sijaitsevaa sähkökentille herkkää antennia. Powerline-tilassa vastaanottimella voidaan etsiä jännitteisiä vahvasähköjohtoja. Pistorasiassa voimakkain signaali kuuluu vaihekoskettimen puolelta. Vahvasähköjohtoja voidaan etsiä jopa seinien sisältä. Audio FREG-tilalla kuunnellaan äänitaajuisia signaaleja esimerkiksi sähkölaitteista ja johtimien pinnasta. HiFreg-tilalla voidaan kuunnella suurtaajuisia signaaleja johtimien pinnasta ja päätteiltä. Tällä tavalla voidaan havaita vaikkapa aktiivinen DSL-yhteys. Trace-tilat ovat lähettimen signaalin vastaanottamista varten. Open Wires-tilaa käytetään, kun etsittävänä on vaikkapa avoin johdinpari tai muu esillä oleva johtava kohde, jossa on lähettimen aikaansaama sähkökenttä. Etsintäetäisyys on yleensä enintään 20 senttimetriä. Open Wires-tilassa kohteen sähkökenttää etsitään nokan kärjellä. Jos etsittävään kohteeseen saadaan syötettyä lähettimellä pieni virta, kuten kuvan johdinsilmukkaan, voidaan käyttää Near Cable-tilaa. Siinä vastaanotin havainnoi lähettimen virran aiheuttamaa magneettikenttää, joka kuuluu alle 40 senttimetrin etäisyydellä myös rakenteiden läpi. Yleensä signaalin voimakkaamman kohdan keskellä on kapea minimikohta. Near Cable-tilassa kohteen magneettikenttää etsitään nokan ylä- ja alapinnalla olevien urien kohdalta. Jos etsittävä kohde on syvemmällä rakenteissa tai vaikkapa maan alla, käytetään Cable Route-tilaa. Johtimen tai kaapelin sijainti pystytään määrittämään tarkasti syvältäkin. Kohde on suunnassa, jossa voimakkaimman signaalin keskellä on kapea minimikohta. Cable Route-tilassa kohteen magneettikenttää etsitään nokan osoittamasta suunnasta jopa usean metrin päästä. TM30-laitteisto soveltuu erinomaisesti erilaisten kaapelien ja putkitusten reitin seuraamiseen rakenteiden sisältä ja kaapelihyllyltä. Lähettimen yksi napa kytketään johtimiin, vaippaan tai putkeen ja toinen napa maadoitukseen tai jos mahdollista ulos kosteaan maahan maapiikin avulla. Lähellä pintaa olevan kohteen sijainti löytyy vastaanottimen Near Cable-tilalla. Kauempana olevan kohteen reitti löytyy Cable Route-tilalla. TM30 soveltuu myös lattialämmityskaapelin paikantamiseen, kun lattian pitää porata reikiä tai kaapelissa oleva vika pitää paikallistaa. Katkaise jännite lämmityskaapelin syöttöjohdosta ja irrota kaikki lämmityskaapelin johtimet. Reitin seuraamiseen on valittavissa kaksi menetelmää, joista ensimmäisessä lähetin kytketään lattialämmityskaapelin vaihe ja nollajohtimen väliin. Etsi lattialämmityskaapelin reitti Near Cable-tilalla. Kaapeli sijaitsee voimakkaan signaalin keskellä olevan kapean minimin kohdalla. Reitti kannattaa merkitä lattiaan. Kaapelin kiertymisen takia minimiä ei kaikista kohdista löydy. Vastaanotinta voi käyttää myös ylösalaisin. Toinen menetelmä on kytkeä lähetin lämmityskaapelin vaipan ja syöttökaapelin suojamaajohtimen väliin. Etsi lattialämmityskaapelin reitti Cable Route-tilalla. Kaapeli sijaitsee voimakkaan signaalin keskellä olevan kapean minimin kohdalla.
TM30 avulla voidaan etsiä turvallisesti myös pistorasian jännitteelliset johdot. Liitä lähetin S3 TB-liitosjohdolla pistorasiaan. Etsi syöttöjohdon reitti vastaanottimen Near Cable tai Cable Route tilalla. Saneeraustöissä on usein tarpeen etsiä pistorasian johdonsuojalaite. Liitä lähetin pistorasian vaihe ja nolla koskettimiin. Valitse vastaanottimesta Near Cable-tila. Etsi ensin sähkökeskuksesta johdonsuojalaitteet, joiden kohdalla lähettimen signaali kuuluu voimakkaasti. Oikean johdonsuojalaitteen kohdalla voimakkaan signaalin keskellä on hyvin kapea minimikohta. Kun oikea johdonsuojalaite avataan, signaalivoimakkuus pienenee selvästi, ja signaali on kuultavissa myös vastaanottimen Open Wires-tilalla. Metalliseen pylvääseen liitetyn kaapelin reitin saa selville helposti. Kytke lähettimen yksi napa pylvään runkoon. Kytke toinen napa maahan muutaman metrin päähän pylväästä ja sivuun kaapelin oletetusta reitistä, lisävarusteena saatavaa maapiikkiä tai muuta maahan työnnettyä metalliesinettä apuna käyttäen. Etsi pylvään maadoitukseen liitetyt kaapelit vastaanottimen Cable Route-tilalla. Vaikka kaapelin päähän ei voisikaan kytkeytyä, sen reittiä voidaan silti seurata. Aseta etsittävän kaapelin ympärille lisävarusteena saatava pihtimuuntaja. Kaapelin reitti löytyy sen etäisyydestä riippuen vastaanottimen Near Cable tai Cable Route-tilalla. Sähköön johtamattoman putken reitti selviää lisävarusteena saatavan sähköputkiantennin avulla. Kytke lähettimen yksi napa maahan ja toinen napa sähköputkiantennin molempiin napoihin. Työnnä sähköputkiantenni putkeen. Putken reitti on nyt etsittävissä Open Wires tai Near Cable-tilalla. Paikantaaksesi putkitukoksen, kytke sähköputkiantenni lähettimen napoihin ja työnnä antennia putkeen, kunnes se pysähtyy tukokseen. Sähköputkiantennin tukokseen pysähtynyt pää kuuluu voimakkaammin kuin antennin varsi. Antennin pään kohdalla on signaalin minimi. TM30-laitteisto sisältää kaikki peruskäytössä tarvittavat varusteet. Hauenleuvolla varustetut liitosjohdot, pistotulpallinen liitosjohto, käyttöohje ja kantolaukku. Lisävarusteina on saatavana maapiikki ja pihtimuuntaja, jotka helpottavat esimerkiksi maakaapelien paikallistamista. Sähköputkiantennilla voidaan etsiä muovisia putkituksia.